Haastattelu! Meillä on täällä studiovieraana kulttuuriharrastajat Hans. Hei. Ja Ulfrich. Moikkuli vaan kaikille. No niin, Hans ja Ulfrich, jos lausuin nyt oikein. Kyllä. Kertokaahan hieman tästä, että mikä on teidän harrastuksenne? No siis me ton Ulfrichin kanssa harrastetaan kulttuuria tosi paljon. Ja siis tähän kulttuurijuttuun kuuluu silleen, että me katsotaan kaikki kaupunkinähtävyydet läpi. Kierrellään gallerioissa sun muissa ja tämmöisissä. Ja sitten tietysti käydään kattoo niinku ihan kaikkia niinku patsaita sun muussa ja tämmöstä näin. Ja sitten älä opera. Ai niin joo, totta kai opera ja sitten niin. Ja sitten meillä on kuitenkin opera niinku kakkosjuttu, mut sitten meillä on tämmönen ykkösjuttu, ihan niinku ehoton ykkönen, niinku etan, niin Ilpo voi kertoa sitten, ei kun siis Ulrich, niin voi kertoa tästä meidän jutusta sitten enemmän. Joo, siis tosiaan me kierrellään näitä kaikkia kaupunkeja ja tämmösiä ja käydään katsomassa kaikki patsaat ja nähtävyydet sieltä ja sitten katsotaan sieltä, että kuinka paljon niistä löytyy linnunkakkaa ja tämmöistä. Aina, että ne on vähän erilaisia. No, mitä sitten jos löydätte oikein pulunkakkaisen yksilön tuolta kaupungista, niin mitä te sitten oikein teette tällä patsaalla elämällä? No siis, jos siinä patsassa on tosi paljon sitä pulunkakkaa, niin sitten me tehdään silleen, että Ulfrich tai minä mennään siihen patsaan luokse. Toinen meistä menee siis sen patsaan luokse ja toinen on siinä kameran kanssa siinä ihan vieressä. Ja toinen menee siis sen patsaan luokse ja antaa sille patsaalle vähän lämpöä, halaa sitä tai jotain. Koska siis ne patsaat on niin yksinäisiä. Niin sit me otetaan kuva, kun me ollaan semmoisen pulukakkasen patsaan luona. Koska ne on joutunut kestää semmoista, että linnut kakkaa niiden päälle. Mutta siis kuitenkin tässä kakkajutussa on se, että Ulfrich ja minä ajatellaan kuitenkin, että kakka on taidetta. Kuulostaapa erittäin kiintoiselta. No, mainitkaahan yksi lempiteoksistanne, että mitä olette kohdanneet tuolla vuosien varrella. Joo, no siis mä olin viime viikolla tuossa Kiasmassa 365 kertaa tosi. No mut siis se on aina yhtä siistiä olla siellä. Niin sit mä löysin siellä semmonen teoksen, siis se kosketti mua sieluun suoraan. Siis se oli semmonen lautanen ja siinä lautasella oli kakkaa. Ja siihen kakan päälle oltiin laitettu semmosia strösseleitä, siis semmosia värikkäitä juttuja. Ja siis se oikeesti herkisti mut heti. Se sai mut aattele silleen, että ei hitsi, että siis tää kertoo semmosesta niinku elämän synkkyydestä, mut sit siinä on samalla kuitenkin jotain värikästä, niinku ne strösselit kuvastaa sitten sitä. Kuulostaapa erittäin mielenkiintoiselta. No, mites Ulfrich? Löytyykö sieltä Kiasmasta esimerkiksi jotain erittäin mielenkiintoista? No tosiaan kun käytiin tuolla Hansin kanssa siellä Kiasmassa, niin mä sitten löysin siitä ihasta kakan vierestä, niin oli semmonen hieno taulu sillä seinällä ja se oli ihan tyhjä. Se oli valkoinen se taulu ja mä sitten katsoin sitä, että siinä niinku pystyy näkemään aivan mitä mielikuvitus tuo itselleen ja semmoista. Ja sitten mä sieltä löysin semmoisen oman kivan kikkareen, kun siinä oli sitä kakkaa siinä lähellä. Ja mä vaan rakastuin siihen taideteokseen. Koskettavaa. Teettekö sitten itse jotain taideteoksia ja mistä näitä taideteoksia voisi löytää? No siis tosiaan, minä tosiaan niinku teen jotain itse, mutta minun ehdoton mestariteos on Adidas-pönttö. Tosiaan se Adidas-pönttö sitten tapahtui sillain, että kävin yksi ilta vessassa. Ja sitten kun mä nousin siitä vessasta pois ja vedin sen ja käännyin ympäri, niin mä näin, että sinne pöntön reunaan oli muodostunut 3 raitaa. Ja mä otin siitä sitten valokuvaa ja nyt se löytyy
minun ja Hansin yhteisestä kämpästä tuolta. No, mites? Löytyykö Hansilta jotain mestariteosta? Joo, no siis kyllä muutama tommonen pikkunen juttu löytyy, mutta ei niistä se enempää. Mutta tällä hetkellä mulla on työn alla yksi semmonen juttu. Se on tosi salainen. Mä en voi siitä paljon paljastaa, mutta mä voin paljastaa nimen. Sen teoksen nimi on 3 kuppia ja 1 mies. Mutta sen enempää mä en sit paljasta. Odotan innolla, että mitä tuo teos pitää sisällään. No, kun te nyt kerran harrastatte kulttuuria, niin minkälaista on teidän musiikkimakuun? No siis mullahan on silleen, että mä en kuuntele mitään mainstreamia ollenkaan. Et siis mä kuuntelen pelkästään vaan valaiden laulua. Se on tosi mun mielestä semmoista siistiä ja niinku mitään muuta en oikeastaan kuuntelekaan. Muista se opera. Ai niin jo, opera oli kyllä toinen, se oli se kakkosjuttu sitten. No, mites Ulfrich, mitä löytyy tuolta musiikkisoittimesta? No tosiaan, kun mä en semmosia musiikkisoittimia pahemmin käytä, että mä käytän vaan näitä vinyylejä ja tämmösiä aina, että tosiaan mä kuuntelen semmoista mongolialaista kurkkuvihellysorkesteria siellä ja en mitään muuta oikein tykkää. Älä unoha operaa. Ai niin se opera, niin sitä mä kuuntelin, mutta olipas mä vähän hupsu. Kiitos Hans ja Ulfrich. Ole hyvä. Oli erittäin valaisevaa siitä.